Moi, mä oon Reetta. Ja mä oon Pete. Me vedetään Irti rikollisesta elämäntavasta -ohjelmaa. Onko sun rikollisuus muodostunut sulle elämäntavaksi ja haluaisit sä muuttaa sen? Tää ohjelma on auttanut monia irrottautua rikollisuudesta ja uskon, että tää voi auttaa suakin. Se vaatii kovaa duunia, mutta kuunnellaan meidän ohjelman käyneet. Rikollinen elämä alkanut oikeastaan ennen päihteitä, että oli näpistelyä ja muita, että se on ollut ihan ala-asteikäisenä, että sieltä ja sitten sitä jatkuu oikeastaan siihen kun täytti 37 vuotta, että noin 25 vuotta ainakin, että aktiivista rikollisuutta sillä, että oli virkavallan kanssa tekemissä ja siitä oli noin 20 vuotta. No aluksi oli jotenkin jännää, siinä sai vapauden tunnetta niin kuin etsiä. Sai yhteenkuuluvuuden tunnetta ja muuta, mutta kyllähän se sitten loppuvaiheessa varsinkin oli semmoista, että varkaissa käytiin kun oli pakko. Että huumeita myytiin kun oli pakko. Että kyllähän se oli semmoista tosi ahdistavaa ja stressaavaa. Mulla on ollut myös sellaista omaa halua, että mä olisin tahtonut lopettaa, mutta en ole ollut ehkä sitä vielä valmis siihen. Että se on ollut jotenkin ehkä sellainen asia, mitä mä olisin toivonut, mutta en ollut valmis tekemään niitä asioita, mitä se vaatii. Eli vaihtaa just kaveripiiriä tai tekee itse asiassa mitään sellaista omaa osuutta. Semmoinen isoin syy, miksi sieltä sit loppujen lopuksi pois halus oli se, että tiesin jossain syvällä sisimmässäni, että oon paha ihminen, mutta se kuitenkin tuli tehtyä semmoisia asioita sotien omia arvoja vastaan todella pahasti, niin se ristiriita pään sisällä aiheutti niin suurta ahdistusta, että siihen ei enää ollut mitään määrää päihteitä, mikä sen tunnetilan olisi sieltä peittänyt. Vaikka sun taustat olisi ollut minkälaiset tahansa, on muutos kuitenkin mahdollinen. Itsekin oli jo luovuttanut sen suhteen. Kuunnellaan meidän ryhmän käyneiden kokemuksia. Oli vaikeitakin, että esimerkiksi semmoinen tehtävä, kun meillä oli, että käytiin se joku itselle tyypillinen rikos läpi ja kehin se on vaikuttanut, niin mä valittiin siihen semmoisen, mikä mua oikeasti hävettää ja mikä oli vähän noloa ja tosi tyhmää, niin oli se noitten tunteiden kohtaaminen ja tuoda sen siihen ryhmällekin. Ja sitten kehen kaikkiin se on vaikuttanut, niin totta kai se nosti semmosia tunteita ihan inhimillisiä tunteita, häpeätä, katumusta ja muuta, mutta ne on nyt käsitelty. Mitä tunteita ja millaisia fiiliksiä se puoliso kokee siitä, että sitä vaikka uhkaillaan sitä sen miestä ja No pelkoa tietysti ja mä uskoisin, että ehkä myös jotain häpeää, koska jos sillä ei ole itsellään mitään, mutta hänen miehellä on, niin sitten hän tavallaan joko hän joutuu salaamaan, että hänen mies on vankilassa, tai sitten hän joutuu kertoa muille, että hänen mies on vankilassa. Tällä hetkellä mun elämä on aika ihanaa, että olen sillan kuntoutuksessa vielä nyt parina päivänä viikossa ja olen aloittamassa kuntouttavan työtoiminnan. Näen lastani säännöllisesti. On hyvät suhteet omaan perheeseen ja olen saanut ystäviä täältä ja kaikki on oikeastaan tosi hyvin. Toi ohjelmani oli semmoinen, että tajusin, että mulla ei tarvii syyttää itteeni joka asiasta ja mä kelpaan ja on sellainen mikä on.
ei ole enää niin kuin semmoisia ajatuksia, mitä silloin joskus oli. Et kyllä auttoi siihen, että miten näen niin kuin itteni tänä päivänä. No jos haluaa muuttaa elämän suuntaa, niin suosittelen todella kovasti käymään tämän ohjelman läpi. Et kyllä se niin kuin antaa uutta näkökulmaa asioihin ja varmasti auttaa, jos haluaa. Paljon nyt tulee vissiin pelaajienkin myöskin. En ole katsonut sinne nimenhuutoon, mutta sellaisen kuvan mä ainakin sain siitä, kun sinne ihmiset kirjoitti sinne ryhmään. Joo. Luultavasti on ihan tarpeeksi pelaajia. Ei tarvi yhden miehen juosta koko peli. Ohjelman käyminen oli itsellä sellainen, niin kuin mä ennenkin sanonut, mutta sellainen peiliin katsomisen paikka, että sai niin kuin vähän sellaista niin kuin näki periaatteessa sitä omaa toimintaansa niin kuin paljon rehellisemmin kuin, ja hirveän paljon niin kuin miettii niin kuin näitä asioita silleen, että mä oon niin kuin esimerkiksi käsitellyt jonkun jutun, jos mä oon käynyt niin kuin oikeudessa, että se on niin kuin siellä Kelloportin kadulla niin kuin paukuteltu tuomiot siitä mulle ja mä oon niin kuin käsitellyt sen sillä, mutta sitten tuon ohjelman aikana mä tajusin, että mä oon niin kuin avannut suutani sen jälkeen, kun mä oon sieltä oikeudesta lähtenyt, että mä oon niin kuin kenenkään kanssa puhunut näistä asioista mitään ja sitten mulla on jäänyt jotenkin niin kuin aina niin kuin tosi monesta asiasta sellainen, että mä en niin kuin ole nähnyt sitä omaa osuuttani niissä rikoksissa, että mä oon aina miettinyt vaan, että mitä muut on tehnyt, että mä oon niin kuin jäänyt kiinni. Niin nyt jotenkin niin kuin näkee sen niin kuin oma osuuden, että mä niin kuin oikeasti itse tehnyt niitä hölmöyksiä, mä oon tehnyt ne rikokset, mistä mä oon saanut niin kuin tuomioon, eikä niitä ole kukaan muu tehnyt. Niin kuin, ei ole enää sellainen olo, että kuka vasikoi. On niin kuin ollut itselle tarpeellinen ohjelma ja niin kuin pystyn suosittelemaan sitä niin kuin todella monille niin kuin ihmisille. Ja on suositellutkin. Vahvasti suosittelen niin kuin ihan jokaiselle vertaiselle, joka on niin kuin samanlaista tai edes samankaltaista elämää viettänyt niin kuin itse, että niin kuin auttoi itseä todella paljon, että miksei muitakin. Paljon tulee urheiltua ja harrastettua yhdessä ystävien kanssa ja myös sitten semmoinen luova työskentely on lähellä sydäntä. Taiteen tekeminen ja muutenkin kaikki käsityöt. Töissä tulee nykyään myös käytyä sitten niin kuin kaikkeen on auttanut niin semmoinen puhumisen tärkeys ja avoimuus asioissa, että kunhan on edes yksi ystävä, kelle kaiken niin kuin jakaa, ettei ole asioiden kanssa yksin, niin se on jo paljon. Tämä ohjelma toteutetaan ryhmässä, jossa me puhutaan rikollisuudesta, siihen johtaneista syistä ja sen seurauksista. Monet sanoo, että tämän ohjelman jälkeen on paljon vaikeampi tehdä rikoksia. Jos haluat mukaan tähän, ota yhteyttä.